tilanne, kun ollaan siellä portilla, niin mitä ei tapahdu millään muulla portilla. Paitsi Helsingin suoralla lennolla International Airport. Tulee kuulutus. Ding dong. The Finnair AY61373456 plus 4 is 10 flight is ready and boarding from gate 17. Puoli sekuntia, koko aula, suomalaiset, jono. Katoppa Sinikka, päästiin 8 tähän jonoon. Kato, tällä lailla kun jonotetaan, niin se lento lähtee aikaisemmin liikkeelle. Ei se rakkaat suomalaiset lähde saatana mihinkään nopeammin. Kattokaa niitä muita portteja, ei siellä tapahdu tällaista millään. Sinne mennään ylhäältä, alhaalta, sivulta, saatella lianeille autolla, ei siellä jonotella. Joku Pariisin suora lento siellä ranskalainen silleen. Je lis pas les côtes de Liban, là que je te lis bâton. Je lis pas ton libaton, je te lis pas. Je ton je lis pas ton libaton. Je la de gobe libaton. Je lis pas ton libaton. Je lis pas ton. Sorry, it's not allowed to smoke here. Je te lis pas tes feux péché. Suomalainen jonottaa. Tässä on hyvä, katsopas. No, edessä ihminen ja takana ihminen. Tässä on. Sitten voi käydä niin, että ranskalainen haluaa myös Helsinkiin. Kyllä. Ja sehän menee niin kuin kaikilla muillakin porteilla. Kiilaa sieltä puolet jonosta sinne keskelle. Kyllä mäkin vihaan kiilaajia, mutta ei sille voi mitään. Sille se menee. Yhtäkkiä paukkaa sinne keskelle. Ja suomalaiselle. Näitkö Sinikka mit? Onko meillä paikkaa enää koneessa? Hei.